Vähän Murheenkryyni on turnauksessa Suomen alivoima ollut kova laukaus. Ja niin se Murheenkryyni on tälläkin kertaa. Vladislav Kameniev tykittää ylivoimalla Venäjän 1-0 johtoon ja jälleen vaikeamman kautta joutuvat pikkuleijonat jatkamaan tässä turnauksessa. Puljujärvi kääntää Aholle. Aho pudottaa Laineelle. Laine on Laine! Pikku Pate, iso Pat tekee ja tasoittaa, kun 24 sekuntia ottelu kolmatta enää pelattu. Patrik Laine, maailman paras laukaus! Red Machine ihmeissään, mitä tapahtuu areenalla jääkylmässä Helsingissä. Svetlakov vähän helposti menettää Nuolevi ja kiekko on maalissa. Ei näin ja Venäjä kääntää heti pelin tuon ottelun tasoituksen jälkeen. Venäläispelaaja Nurin, Pulju ottaa kiekon, Puljujärvi, siinä! Aho, Pulju, Laine, Aho tekee tällä kertaa ja lukemat 2-2. Tässä on trio, johon koko kansa voi luottaa, kun ratkaisua haetaan. Viivassa, Kalapudas viimeiset 5 sekuntia, Saarijärvi, eikä vieläkään pala, nyt palaa! Nyt palaa! Saarijärvi ampuu, Rantanen ohjaa, Suomi siirtyy viimeisellä sekunnilla 3-2 johtoon. Kun on vauhtiin päästy, niin antaa palaa, Rantanen kapteeni sen tekee. Hieno. Mikkola menee eteen, sieltä hakee Provorov laitauksen. Ei voi olla totta, 6,9 sekuntia varsinaista peliaikaa ja Venäjä tasoittaa tämän MM-finaalin 3-3. Niin siinä vain käy. Tasoitus tulee laukausviivasta. Kapanen siellä edelleen pysyy. Tällä hetkellä Saarella kiekossa, pelaa kiekon kulmaan Kapaselle. Kapanen, se voisi olla se ratkaisija nimi tänään. Kapanen leikkaa